No niin, moi kaikille sinne kotisuomeen. Ollaan täällä kaukana Habarovskissa Amurin alueella. Ja täällä on taustalla näkyy näitä Amurin tiikereitä, eli ollaan aika lailla tämän lajin synnyin seudulla. Että tästä noin 200 kilsan päässä on luonnossa niin lähimmät tiikerit, ja täällä Habarovskin eläintarhassa löytyy kaksi Amurin tiikeriä, ja tässä on isompi tiikeri on nimeltään Markhat, ja pienempi sitten on Rikma, eli muras- ja naarastiikeri löytyy täältä molemmat, ja aika vaikuttavia eläimiä on täällä nähty nyt muitakin kuin tiikereitä, ja ollut kiva käydä täälläkin katsomassa, kun Korkeasaaressahan niitä amuritiikereitä on tällä hetkellä 5 kappaletta, niin kolme pentua syntyi viime keväänä, ja ollaan Metsolan ja Kuusalan kanssa niin niiden tiikereiden kummisetiä, eli Iiriksen ja Iina ja Islan kummisetiä, niin ollut kiva olla tässäkin hommassa mukana, että on saanut vähän suojella näitä tiikereitä omalta osaltamme, olla siinä suojelutyössä mukana, että näitä on kuitenkin vaan noin 500 kappaletta luonnossa tätä lajia, nimenomaan amuritiikereitä, niin siinä mielessä on ollut kiva, että saa tehdä tätä hommaa myös. Meillä on KHL-peleissä, kotipeleissä meillä on Markhat-niminen maskotti, eli se on saanut nimensä nimenomaan tämän Habarovskin eläintarhassa olevan murostiikerin mukaan, että siinäkin on yhtymäkohta myös sitten, että se on meidän joukkueelle iso juttu, kun logo on rinnassa tiikeri, ja sitä kautta aina tiikerit on meillä lähellä sydäntä. Semmonen oli meidän eläintarhareissu tällä kertaa, ja nyt tultiin tähän meidän hallin viereen, josta löytyy myös hieno jääveistos, mihin on tiikeri kaiverrettu. Tiikeri näkyy vahvasti meillä hallilla myös pelien aikana ja pelien ulkopuolella. Toivottavasti mahdollisimman moni lähtee suojelutyöhön mukaan. Siihen pystyy lähteä korkeasaari.fi osoitteesta, ja sitä kautta pystyy auttamaan näitä uhanalaisia eläimiä. Kiitoksia ja terveiset Suomeen!